Ja nyt minulla on täällä haastattelupisteellä Timo Kokkens, ja hän on vastannut tästä Aktia maantiejuoksukapin ajanotosta muutamia vuosia, itse asiassa kuinka monta vuotta ja miten päädyit tänne? Olisikohan nyt 8. vai 9. vuosi. Tilastohan me tehtiin tässä, että aika isosti on kasvettu siinä aikana, ja mun mielestä se oli toi Vuosaaren tunnelijuoksusta ruvettiin tekemään yhteistyötä kenttäurheilijoiden ja Vantaan seurayhtymän kanssa, että siitä saakka on tehty kimpassa asioita. Joo, se oli vuosi 2007, kun tunneli avattiin. No miten se alkuvuosina tuli kiukkuisia soittoja, että minulla on väärä aika? Soiko puhelin nyt iltaisin? Vähenemässä määrin edelleen koko ajan, ja tämä kestävyyskunkkujuttu niin on laittanut ne ikävuodet ja sarjat kohille, että vaikka ihmiset ei muista eka kerralla ottaa sitä seuraavan vuoden sarjaa, niin ne on saatu korjattua jo, niin aika vähän enää tulee, ja soittoja ei oikeastaan ole tullut hirveästi mulle saakka koskaan, mutta sähköpostia jonkun verran, ja aina pitää saada se palaute, että jos joku on väärin tai tuntuu, että on väärin, niin sitten pitää tarkistaa ja katsotaan videolta, että mikä on se oikea. Joo, muistelen noita ensimmäisiä vuosia, kun itse olin täällä Aktiossa mukana, niin Excelillä ja ruutupaperilla tehtiin nuo hommat, niin mikä sun mielestä on raja, että niin voisi toimia, siis osanottajamäärän suhteen? Kun on 10 kilsaa maksimi tai 5 kilsaa, niin se on aika tiivis, niin siinä varmaan se raja menee jossain 70 ja 100 välissä. Jos oltaisiin puolimaratonilla, niin varmaan sinne 200-300 saakka voi tehdä ne, mutta moni asia tulee hirveän paljon helpommaksi, jos otetaan automatiikkaa käyttöön. Ja tuo RFID-tunnistetta tekniikka on nykyään niin varmaa, että se on kuten tuolla MTV:llä Toni Roponen sanoi, että se on pommin varmaa, eikö se niin ole? No jos se tunniste on oikein kiinnitetty ja sen kanssa toimii oikein, niin se on likipitäen pommin varmaa, mutta sanotaan, että 10 vuoden aikana tässä, kun 2005 on aloitettu näitä RFID-tulospalveluja, niin aika monta asiaa on kokeiltu ja joku on todettu hyväksi ja joku huonoksi, mutta nyt ollaan niin kuin viimeiset 2-3 vuotta oltu aika hyvässä tilanteessa. Kiitos Timo, ja me tuossa kisan aikana tuota virhelogia katselemme kimppaan ja pyrimme saamaan tulokset mahdollisimman oikein nettiin heti kisan jälkeen. Kyllä, kiitos.